No niin, morjestas kaikille. Se on Reality Gamer täällä. Ja tänään ajattelin tehdä ensimmäisen jakson Clash Royalea. Ja nyt sori, mä siirrän mun facecamin tänne. Elikkä joo, Clash Royalea. Mä oon nyt 8 areenalla 2828 pokaalia. Ja ottakaa hetki. Joo, elikkä mä kävin sulkemaan ovea, kun uveli on munkaan kotona, joten en mä jaksa sitä. Elikkä joo, Clash Royalea pelataan nyt ja mä itse asiassa voisin siirtää tän facecamin nyt tuonne, koska mun täytyy nähdä mitä tuolla areenalla tapahtuu. Elikkäs mitäs mulla on kaupassa? Kortteja, ei paljon mitään hyvää. Joo, elikkä Electrovisual Challenge just tuli. Ihan oikeesti. Oh my god. Ootas. Joo, ei mitään. Sorry about that. Mä pyydän nyt tässä Spear Goblineita, koska mä tarviin ne kympille. Ihan oikeesti. Elikkä viittiskö vetää? Mä itse asiassa ajattelin tässä videoota saavata mun free chestit sekä tästä. Joo, ei mitään hyvää tullut. Otetaan tosta silver chestia avautumaan. Mitä täällä? Joo, eli tää on tän pelin uusin versio, siis tosi hyvä versio. No, mikä ettei, vedetään vaan. Eihän siinä mitään pahaa voi tulla. Niin oota. Niin sä rakennat dekin Electrovisualin tavallaan ympärillä. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Oh my god. Oh my god. Tästä tulee hyvä. Ensinnäkin, elikkä laitetaan giantti sinne. Sitten, tää maksaa nyt 4,5. Niinpä tietenkin, laitan minionit sinne. Sitten archerit, koska nämä on jotain mun niinku lempikortteja. Arrovit. Sitten katsotaan joku toinen legendari sinne sekaan. Vaikka joku mineri tai jotain. Siinä on ihan tarpeeksi nyt ilmaan ampuvia. Elikkä sitten me voitais laittaa sinne joku vaikka... Ei, clone spelli. Mä kokeilen clone spelliä, joo. Sitten mä laitan sinne vielä vaikka... Paljon se on 3,4. Mitä tapahtuu, jos mä laitan Goblin Hoodin? 3,6. Ei oikeastaan ole paha. Tällä dekillä mä voisin mennä koittamaan. Elikkä, no, katsotaan. Okei, katsotaan mitä tapahtuu. Heti mulla Electrovisual kädessä. Oh my god. Elikkä nyt me ihan alussa tiedetään jo, että kaikilla täällä challengeissa tulee olemaan Electrovisual. Okei, sieltä tulee Ice Wizard. Laitetaan giantti. Noniin, katsotaanpas sitten. Archerit olisi vaikka seuraava. Ja sieltä tulee prinsessa. Joo. Kyllä mä nyt tiedän mitä tässä suurimmalta osalta tapahtui. Noin. Mä otan mineri hoitaa ton prinsessan. Ja sitten... Tästä tulee mielenkiintoista. Nyt. Meneekö taveri? Yes. Ei, mitä? Mä en nimittäin näe, siinä jää vaan noin vähän elämää enää. Okei. Mä haluan tietää paljon silloin elämiä tuolla Electrovisualilla. Ei oikeastaan edes paljon. Mut nyt mä oikeastaan just hävisin tän ekan matsin oikeastaan. Eitä mä teen näin. Jab! Hyvä. Okei. Se tappaa ton yhdestä. Please!
Ei. Eli en hävinnytkään eka matsia vielä. Nyt Miner. Yes. Hyvin tultiin tasoihin. Ja Sparki, mikä hittodekki tällä on? Mä tarvii jotkut minionit nopee. Täällä on joku sikakallis dekki. Nyt tuli paha. Mulla on nyt pahat ongelmat ton Electrovisal. Sparki on tälle dekille tosi paha vastus. Ei, älä tapasta Electrovisardia. Tälle dekille on paha vastus on niinku just joku Electrovisard itse. Okei, nyt menee ihan hyvin. Toi sisardi ei meidän nyt tuolla haittaa. Me saadaan toi Sparki pois pelistä. Me saadaan Giantti laitettu tohon. Nyt mä koitan saada tästä vaikka tasapeli. Elektro. Vaikka tasapeli, ei sillä nyt niin väliä ole. Ei! Fuck. Mut joo, joo, ei paha. Tää dekki ei toimi. Tarviin lisää Inferdragon. Jep. Se menee ton tilalla. Okei. Goblin Hoodilla mä en tehnyt yhtään mitään. Sinne tilalle mä voisin laittaa vaikka jonkun... Miten olis vaikkapa... Graveyard. Joo, tää näyttää ihan hyvältä. Paitsi että paljon ton Clonespellin tilalle mä laittaisin... Miten olisi vaikkapa Baby Dragon. Sitten vaikka... Tarvii jonkun raren sinne. Miten olisi Megaminion? Minkä tilalle Megaminionin laittaisi? Joo. Noin, ja sitten... Mä tiedän. Nyt tehdään näin. Toimiskohan tää? Katsotaan. Eikä se nyt niin väliä vaikka. Nyt tulee jännät paikat. Ihan ekana Baby Dragon. Okei, silloin Royal Giantti. No sit mä laitan Archerit tuohon. Ja sieltä tulee Electrovisard. Ja Inferdragon. Tap. Yes. Yes. Ei otettu sinänsä niin paljon damagea, mitä mä ajattelin. Okei, laavahan. Täällä on niinku... Kaikki käyttää suurimmat osalta legendareja. Nyt mä oon huomannut sen. Jaha, sekin vielä sieltä. No, tähän asti menee ihan hyvin. No toikin nyt sit vielä tohon noin niin. Ja sitten. Boom. Ja nyt. Jes, tää toimii. Jab. Hei, tää toimii oikeesti.
Niin, ja sitten Electrovizard. Hyvä. Tää on melkeinpä voitto. En tiedä. Graveyard. Hyvä. Yes. Tauveri. Infendragon. Miner. Yes. Yes. Tää on hyvä. Electrovizard. Yes. Voitto. Ei muuten paha oikeastaan. Yes. Ja tässä on oikeastaan muutenkin hyvät priceit. Niinku nyt 1900 goldia tulee ja noin. Niin mulla oli joku achievementti minkä mä sain. Jös! Noinkin paljon kemejä. Paljon kemejä. 42 nyt. Hyvä. Noniin. Sitten tää on hyvä dekki. Mä just äsken tajusin sen. 3.5. Mä en muuten oikeastaan muuta tähän laitakaan. Tää on hyvä dekki. Mun niinku normaali dekki mitä mä käytän onlineissa se on tässä. En tiedä miten te nyt mä oon melkein 10-levunen. Yes. Mut sillä nyt on tässä väliä. Oikeastaan mä katon vaan. Ja yksi matsi vedetään ja sit se on siinä. Tämä video. 3 matsia tullut vedetty, 1 häviö, 1 voitto. Ei paha. Mut tää eka liittyminen on ilmanen. Mut sitten kun sä haluat liittyä toisen kerran, niin sä maksaisit 100 gemiä. Tää on melkeinpä ihan ryöstö. Ja laavahaundi taas. Eipä minua haittaa tuo. No niin, hyvä. Joo. Infendragon tohon. Aha, sieltä tulee Graveyardi. Okei. Okay. Don't mind me. Okei. Okay. Yes. Yes. Heti tauveri. Tämähän menee tähän asiaan hyvin. Tuo Electrovizard se on niin hyvä. Ihan oikeesti. Huhhuh. Sitten vaan tuo toinen puoli hoidetaan. Aha, sieltä tulee Electrovizard. Sparki, et oo tosissaas. Jab. Yes. Yes. Ei se yhtä. Ei. Hitto. Hitto. Sparki on ärsyttävä. Ja wits. Okei. Mä en nyt tiedä sitten mitä mä tän kanssa menettelen. No siihen nyt voi laittaa vaikka meikaa minion. Aha, sieltä tulee Graveyardi myöskin uudestaan. Yes. Nyt mä otan Graveyard. Ei! Menee liian lähellä King Toweri. Please ei, please ei, please ei. Jab. Yes. No. No. Yes. Miner. Oh. Mitä se lyö siellä? En mä tiedä. Hyvä Miner. Ei! Ei. Meni liian lähelle Tauveriin. Yes. Mä voitin muutenkin. Onneksi tässä ei Tauverit haittaa. Monta Tauveria sä saat, koska Nyt menee kyllä ihan yli ymmärryksi. En mä ois...
Tää dekki toimii. Paljon mä saan Spear Goblineet? Ihan sikana. Ihan sama. Se pystyttää tälleenkin. Nice. En tiennytkään. No. Se olikin sitten tässä tämä video. Ei kun morjensta vaan.